Eli kasvit tosiaan pystyy välittämään viestejä toisilleen, eli kommunikoimaan kohtaamistaan stressitekijöistä. Meille tutumpien ärsykkeiden, niin kuin vaikka äänien sijaan, ne tekee tämän kuitenkin useimmiten kemiallisesti. Ja tämä kasvien välinen kommunikaatio alkaa usein sillä, että vaikka joku perhosen toukka käy syömään ravinnoksen käyttämänsä kasvia, ja sen seurauksena tämä kasvi sitten muuttaa ilmoilleen päästämiensä haihtuvien yhdisteiden suhteita ja määrää. Eli toisin sanoen se alkaa haista erilaiselta. No, tätä vaurioitunutta kasvia naapuroivat kasvit sitten puolestaan, niin ne pystyy aistimaan nämä hajun muutokset, ja siitä ne tietää, että niiden lajitoveria syödään. Ja siitä ne sitten seuraavaksi voi päätellä, että no, heitä saattaa kohdata sama kohtalo ihan lähitulevaisuudessa, joten olisi ehkä syytä varautua siihen ja myös kohottaa omaa puolustustaan näitä samoja perhosen toukkia vastaan. Ja jos me pystytään näkemään tällainen reaktio siinä naapurikasvissa, me tutkijoina silloin tiedetään, että kasvien välillä on kulkenut tämmöistä viestintää ja ne on kommunikoineet. Ja tämän kaiken ne pystyy tekemään ihan vain hajujen avulla.